Milla Bruno, joka mulla on ollut ilo tuntea jo useamman vuoden semmoisena oikein dynaamisena eteenpäin katsovana päättäjänaisena täältä Lahdesta, Lahden ympyrössä. Ja nyt sä oot innostunut myöskin lähtemään hyvinvointialueen päättäjäksi. Toki olet jo maakuntavaltuustossa ja tietysti kaupunginhallituksen varapuheenjohtajanakin katsonut tätä sote-järjestämistä, mutta mikä sun innoitus on siihen, että miten täällä Päijät-Hämeessä hyvinvointialue voisi tehdä paremmaksi ihmisten elämää? Mä luulen, että se, että me ollaan täällä tehty asioita jo edelläkävijöinä 5 vuotta toisella tapaa kuin muualla Suomessa, niin meidän pitää jatkaa sitä hyvää työtä. Me ei saada missään nimessä lähteä nyt ottaa askelia taaksepäin, mutta samaan aikaan tunnistaa, että ei olla valmiina. Ei missään nimessä. Et meidän täytyy erityisesti vielä pitää huoli siitä, että hyvä työ siihen, että me pysytään tehokkaana. Se on, ymmärrän, että se on vaikea sana näihin aluevaaleihin liittyä puhua tehokkuudesta, mutta kyllä mä oon semmoinen tarkan markan tyttö ja haluan jatkaa tätä ajattelua edespäin, mutta että myös se, että meillä on täällä osaavaa työvoimaa tulevaisuudessa, se on meille erittäin tärkeää. Meille eläköityy pelastuspuolelta ja hyvinvointipuolelta ihan valtavasti ihmisiä, eli tämä tämmöinen, niin kuin, että me toimitaan hyvänä työnantajana meidän ammattilaisille tulevaisuudessa, niin se on erittäin tärkeää. Ja sitten mä kyllä korostan tätä maakunnan yhteistyötä, että me lähdetään tekemään Päijät-Hämeelle hyvinvointialuetta. Ei Lahteen, ei Parasjoelle, ei Kärkölään, ei Iittiin, vaan Päijät-Hämeeseen. Erityisesti ymmärrän sen huolen, että jos meillä vaikka tulisi keskuskaupungista vähän yliedustusta siihen alueen valtuustoon, niin niiden tulevien alueen valtuutettujen täytyy unohtaa kuntarajat. Ja se tarvii hyvää johtamista ja hyvää yhteistyötä. Ja siihen mä oon valmis. Just näin. Ja idea, miksi tuossa lukee sydän on oikealla tuossa pinssissä, niin lähtee, tiedätkö, Milla, juuri tietysti siitä, että se tarkan markan tyttönä tai poikana oleminen, niin se on itse asiassa niiden pehmeiden arvojen, eli laadukkaan palvelun saamiseksi jokaiselle suomalaiselle se edellytys, että jos ei meillä ole tarkan markan hommaa, niin me ajetaan karille tämä hyvinvointivaltio ja sehän me halutaan pelastaa. Ja täällä yksi loistava vaihtoehto on Milla siihen tehtävään myöskin hyvinvointivaloilla nyt äänestämään sitten juurikin nyt aluevaaleihin.